Moi, kaikki kulttuurin nälkäiset siellä. Mukava, että pääsit tänne mun kanavalle uudestaan. Hyvää uutta vuotta 2020. Nyt alkaa taas videoiden teko. Lähdetään katsomaan nyt niitä japanilaisia YouTube-videoita, joita minä olen löytänyt teille. Lähdetään katsomaan. Wow. Onpas söötin näköinen. Onks tuo saukkoko tuo on? Saukko. Onpas söpön näköinen YouTube-kanava, jossa seikkailee kaksi saukkoa. Wow, on ihan järjettömän cute. Wow. Oho. Oho, ihan jätti ateria hänellä. Wow, siinä on saukko, jolla on oma YouTube-kanava. Ihan jotain uskomatonta, ainoastaan Japanista löytää tällaisia helmiä ja ihmeitä. Tämä kyseinen kanava on erikoistunut kanji-kirjanmerkkeihin, eli japanilaisiin aakkosiin. Tämä kyseinen kanavan pitäjä on kalligrafi-opettaja, joka haluaa näyttää, että millä tavalla kanjia oikeasti tehdään. Kalligrafia on erittäin arvostettua Japanissa ja kanjien tekeminen on oikeaa taidetta, kun sen osaa oikein tehdä. Joo, siinä henkilö tekee eräänlaista slaimia, johon tämä hänen kanavansa on perustunut ja erikoistunut tekemään tällaisia erilaisia slaimeja erilaisista asioista. Itse mä kuulen, miten tuo mönjä taipuu ja oh. Ei hirveästi ole kyllä näkynyt tämän tubettajan kasvoja, mutta siihen se perustuukin, että ihmiset haluavat katsoa sitä slaimia. Varmasti japanilainen yhteiskunta on hyvin hektinen, että ihmiset haluaa sitten purkaa sitä turhautumista jotenkin, niin hän haluaa tuoda sellaisen oman tavan, miten ihmiset pystyvät vähentämään omaa stressiä. Katsomalla, miten ihminen tekee slaimeja, kuuntelemaan, minkälaisia ääniä sieltä siitä slaimista oikein tulee, niin aika uskomaton konsepti. This is a day in the life of a Japanese game programmer. Perinteinen herätys. This is Masa, 23-year-old programmer living in Tokyo and working for one of the largest video game companies in Japan. And this is how he starts his workday. Halusin tähän ottaa myös japanilaisen YouTube-kanavan, joka haluaa näyttää erilaisia ammatteja Japanista. Masa, so what are you doing now? So I've kind of got some free time while Masa is working, so why don't we spend this time and maybe go meet some people? Halusin ottaa tähän japanilaiseen YouTube-kanaviin myös ulkomaalaisen henkilön, joka tekee videoita Japanissa. Ja näitä ulkomaalaisia kutsutaan vielä nykyäänkin nimellä Gaijin. Erilaisia painoja.
onko tämä kanava joku unboxing-video vai mikä ASMR-video? Veitsi. Japanissa on hyvin pitkät perinteet katana-miekkojen valmistamisessa. Satoja, tuhansia vuotta vanha traditio elää yhä. Ja tämä kanava haluaa viedä sitä traditioita eteenpäin. Jos te haluatte nähdä, että mihin tuo veitsi oikein pystyy, niin katsokaa se video lappuun saakka. Hei, kiitos, että jaksot katsoa tämän videon loppuun saakka. Muista tilata mun kanava, muista peukuttaa, muista jakaa mun video muille. Voisi sanoa, että monessa suhteessa me suomalaiset ja japanilaiset ollaan luonteenpiirteiltään vähän samanlaisia. Me ollaan vähän ujoja, me ollaan tarkkoja ja me tehdään sitä, mitä me tykätään tehdä. Mä tykkään tehdä näitä videoita juuri sulle. Muista, kulttuuria saa ja kulttuuria pitää kuluttaa. Se kuuluu meille kaikille. Seuraavaan kertaan. Moikka!